Hellure. Ja helvetin nopea makutestivideo. Kahdessakin syystä helvetin nopea. Minä olen imaillut nesteitä nyt aika huolella. On muuten keskiviikko ja kesälomani alkaa 2 työpäivän päästä. Hulku vei. Nesteitä siis. Ensimmäinen on... Tähän se nopeus loppu. Tämä on... Voi hyvää vittu. Mistä helvetistä tämä tuli? Tää tuli Irkistä. Jansulta. Ja se ei tullut tuolta, vaan se on tuolta todennäköisesti ostettu. Nesteet, makutiivisteet. Tuolta. Tuolla Kopsan, Kohiban Steep. Siis div tavaraa jokseenkin, tosin kyllä valmis cocktail. Normaali Kopsasta poiketen käytetään vain noin 5% tiivisten määrä. Maistellaan, haistellaan, edetään ohjelmassa. Tupakka on kyseessä, siis PGVG-suhteista ei sitten minkään valtakunnan havaintoa. 18 milliä nikotiinit, turpa kiinni ja höyryä. Vetelemme sitä Evod Glassista, joka on todennäköisesti säädetty 10 wattille. Ja sanoisin, että tämä on tupakkanesteiden ystävälle perkeleen hyvä valinta. Hyvin semmonen El Toro-mainen, vähän raaka, karski, tupakka kautta sikaari. Käsittääkseni tupakan lehdistä uutettu tuo neste. Ja on siis ihan perkeleen hyvä tupakkamaku. Todella tupakkainen. Tämä järkyttävä höyryvetyri on Agan T7, jota imailemme DNA-30 boksista, jotka molemmat revikoimme tuonnempana. Eli Kohiba Steep, jämäkkää norttia. Sitten Mix and Matchilta tuli testiin. Angelos lähetti jälleen kerran tuolta Kyproksen kaulilta saarilta heidän omaa koktailiaan tarkenna please. Bubbles and Berries. Tänne tarkennus. Joka on arviolta siis heitän marjaisa purukumi. Niin minä röyhtäilen kuin mikäkin porsas. Hyvin makea, karkkimainen ilmestys hajun muodossa tuli nenääni. Katepillarista Mekanomodin nokassa. Hienolla tipillä. Maistellaan. Tämä tuli siis ilmaiseksi testiin, joten mielipiteeni on täydellisen rehellinen. PGVG-suhteet jälleen hämärän peitossa 6 milliä nikotiinit. Syytä ollakin tähän dual coiliin. Tämä on hyvin ensifiilis hyvin samanlainen kuin oli Jalippo Bearsin se välimallin versio, jonka minä revikoin niistä ensimmäisenä. Vadelmaa, karkkia ja ehkä siinä on ihan hintsausminttua. Minttua.
sen verran, että voi sanoa, että siinä ehkä on minttua. Ja se karkkimaisuus kenties on se purukumiosio tässä. Tämäkin helvetin hyvä, jonka voimme muuten päätellä myös siitä, että se on päätynyt tähän tankkiin. Tässä tulee ehkä vähän enemmän se vadelma tällä T7:lla. Sitä vedellään muuten 20 wattilla. 0,6 ohminen dual coil setup tässäkin. Koska DNA ei suostu tätä matalimmilla vateilla tulittamaan. Tähänkin DNA-jippoon palaamme siis tuonnempana. Helvetin hyvä karkkimarja kombo tämäkin. Mulle tulee todellakin mieleen se Jalipon nallekarkki tästä. Se aikaisempi versio, ei se tuotantoversio, vaan se välimallin versio, josta pidin myöskin enemmän. Aavistuksen hapaan vadelmainen jonkinlainen karkki, tydeemi, ehkä ihan hintsuminttua siellä taustalla pykimässä paletilleni. Siis kohipas tiipi. Nam nam. Miksen matchin kuplat marjoilla myöskin nam nam. Näin ikään. Nopea keskiviikkoinen video. Ehkä paneudumme tuohon Agateen viikonlopun aikana ja varmaan ensi viikolla jossain vaiheessa sitten sykellämme syövereihin DNA 30 salojen merkeissä. Hätävätsi.